Tänään olisi tarkoitus kokeilla itse tehtyä rengaspukkia. Kesällä tuli piirreltyä useamman erilaisen rengaspukin pohjalta vähän omaa versioa. Semmoinen tuli myös rakennettua ja sitä nyt ihan pikkasen kerkennyt kokeileekin, mutta nyt tuli ajankohtainen tilanne, että talvi yrittää tulla. Niin vaihdellaanpa sillä kesärenkaat pois pyöräalta ja laitetaan piikkirenkaat. Semmonen peli se on vielä vähän vaiheessa, ei ole maalattu, koska siihen tulee vielä jonnekin tonne kyljelle tulee vielä semmonen palikka tohon runkoon kiinni, että pystyy rengaslukkoa painaa solujen kanssa kun touhuaa. Nyt se on vielä vähän niinku sitä odottelemassa. No niin, nyt kokeilemme rengaspukkia. Sitten aletaan painelemaan rengasta. Ja tästä tuli tehty tämmönen oivallus. Oli yhdessä toisessakin laitteessa oli tehty lovet tähän painintyökaluun. Ja nehän on ihan äärettömän kätevät, koska kun me painetaan tuo rengas alas tuolta kolosta autopaikalle ilman mitään ähräämistä. Jos sitä pitäisi, no menee se tuoltakin, mutta solun kanssa, niin enempi on vääntämistä. Nyt vaan tosta tiputetaan tonne paikalleen. Nythän meillä kävi moka. Tää on runkovikainen rengas. Elikkä se lähti päälle vääntää sitä takareunaltaan irti, kun väänsi tätä reunaa loppuun. Sitten toi kattelee, että tää on ihan erilainen kyliltä ja tää pyörii ihan miten sattuu. Tää on viime talvena hajonnut rungoltaan ja silloin tässä oli semmonen oma 4 sentin sivuttaisheitto ja pari senttiä pystyheittoa. Tää on silloin otettu pois vanteelta ja laitettu sivuun, mutta ei ole ikinä päätynyt romukasaan asti. Niin no, se nyt on tässä vanteella. Vaihdellaanpa uudestaan.
Väärästä renkaasta huolimatta rengaspukki toimii ihan ok. Kumitassulliset tai sellaiset säätötassut kumipohjilla sinne täytyy laittaa alle. Niin saa se paremmin balanssia, ettei se keiku. Ja samoin se ei pyöri nyt kun se on metallikehikko vasten betonilattiaa, niin se lähtee herkästi pyöriin, niin saadaan se pysyä paremmin paikallaan. Se nyt on sellainen niin ensimmäinen isoin juttu. Sitten se rengaslukon painamiseen solujen kanssa, niin siihen tarvii myös se palikka tehdä valmiiksi. Sittenhän se voisi melkein puhallella puhtaaksi ja laittaa pulveriin väriin. Joo, mä vaihtelee ehjää rengasta vanteelle. Viikolla pitäisi olla hyviä pakkasia, tai yöpakkaset pitäisi olla semmosia, että todennäköisesti pohjat vähän jäätyisi, pääsis ajamaan. Katsotaan, jos sais vähän jotain pimeää jo videoa uudelta reitiltä vaikka viikolla. Morjes!